Tervehdys täältä Arkeen seurakunnasta ja sen Raamattukoulusta Jeesus parantaa ja eheyttää. Ja mun nimi on Hannele. Ja mä ajattelin lukea tämmöisen sanapaikan kuin Matteus 11:28-30 jakeet. Tulkaa minun luokseni kaikki te, jotka teette raskasta työtä ja kannatte taakkoja, niin minä annan teille levon. Ottakaa minun ikeeni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä ja nöyrä sydämeltäni. Näin te löydätte levon sielullenne, sillä minun ikeeni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Ja mä otan niin kuin aikaisemmin lukenana silleen, että jos tekee niin kuin raskasta työtä, mutta sitten tulee niin kuin Jeesuksen luokse ja sitten saa levon ja sitten ei tarvitse tehdä työtä. Mä niin kuin ajattelin, että työ ja lepo, ne on tavallaan niin kuin vastakohdat. Ja tokihan täytyy pitää sitten niin kuin kunnon lepopäivä, että et sunnuntai nyt on silleen lepopäivät on vaikka niinku Jumalan palveluksia näin, mutta sitten voi olla vaikka niinku hoitoalalla voi olla jotain työvuoroja, että joutuu vaikka menemään töihin, niin on kuitenkin tärkeää pitää se lepopäivä. Että voisi niinku täyttyä Jumalan läsnäololla ja tehdä jotain virkistävää. Tai sitten voi olla jopa semmoinen, että ei ketään tee fyysisesti yhtään mitään. Että voi olla, sitäkin voi niinku ihan tarvita. Ja no sitten tässä kuitenkin lukee tästä ikeestä. Ja jees liittyy kuitenkin työntekoon. Ja, eli tässä puhutaan niin kuin työstä ja levosta samanaikaisesti. Ja sitten joku tämmöinen Raamatun opettaja oli sitten tutkinut, että mikä tämä ies on ja miten niitä käytetään. Varsinkin niin kuin Raamatun aikaan, miten käytettiin. Ja se oli sellainen apuväline. Ja sen avulla niitä kuormia oli sitten helpompi ja kevyempi kantaa, eli se helpotti sitä työntekoa. Ja tärkeää tässä oli, että se ies oli sopiva. Et muuten se niinku hiersi, ja muuten se kuormien kantaminen olikin sitten aika vaikeeta. No, länsimaissa nyt ei ehkä tämmöisiä ikeitä sillä lailla tule vastaan, että joku kantaa niillä jotain ostoskasseja tai tälleen, mutta niin kun, täällä sitten ehkä jotain lähinnä muita apuvälineitä, ehkä semmoisia, missä on pyörät, jonkinlaiset kärryt, että niitä työnnetään tai vedetään, vaikka kottikärryt. Ja mä muistan, että mulla oli lapsena punaiset muovikottikärryt, ja mä olen niin kun maalla kasvanut, ja sitten kerran kun mä olin ehkä joku 5-vuotias, niin meiltä oli polttopuut tilapäisesti loppu. No mä sain sitten tehtäväkseni kerätä käpyjä. Et siinä oli valtavasti kuusen käpyjä. No mä sitten tousin niiden mun kottikärryjeni kanssa. Mä keräsin ne kottikärryt ihan täyteen. Et ehkä niihin mahtui semmonen joku ämpärillinen, joku 10 litraa. Ja mä olin tosi ylpeä siitä mun työni saavutuksesta. Et mä katsoin sitä kuormaa. Mä olin kerännyt ne punaiset leikkikottikärryt ihan täyteen. Oli oikein ylpeä siitä työstä. Eli mulla oli tämmöiset pienet ne kärryt, etteihän ne mitkä oikeat ollut, mutta pieni oli minäkin. Ne oli mulle sopivat. Eli se oli mulle semmoinen sopiva työväline. Eli tavallaan niin kuin sopiva ies. Ja sitten se kuorma oli ihan kevyt ja sopiva. Mä niitä siinä kärräsin. Ja tämä kaikki ne toi semmoista niin kuin työn iloa mulle, että se oli mulle sopiva tehtävä. Niin ikeessä on siis tärkeää se, että se on siis sopiva. Ja sitten oli myöskin näin, että ne ikeet, ne teetettiin niinku mittatilaustyönä. Että jokaisella perheenjäsenellä saattoi olla oma ies. Ihan niinku omaa käyttöön. Oma ies, sopiva ies. Ja, eli kun se oli mittojen mukaan, eihän se sitten niinku hiertänyt. Ja on näin, että mullekin on joskus ehdotettu jotain niin kuin tehtäviä, jotain asioita. Ehkä mä joskus niitä vähän kokeillutkin. Ihmiset on niin sanonut, että joo, tämä sopisi sulle, että sä voisit olla tässä hyvä ja taas niin kuin sulle hyvä. Mutta mä oon niin kuin kokenut, että ei tämä ole mulle sopiva tehtävä ollenkaan. Vaikka mä itse yritän tätä, pyöritän tätä asiaa, niin ei se nyt istu. Ei tämä nyt kyllä vähän hiertä, ei tämä nyt oikein ole se mun paikka. Mutta useimmiten onkin käynyt näin, että mä oon itse jo edeltä kokeillut, mä oon ehkä rukoillut. Että mä halusin tehdä jotain tehtävää. Joku tietty alue voi olla sydämellä.
niin sitten multa on niinku tultu kysymään. Ja mä oon oikeastaan sanonut jo kyllä, ennen kuin multa on kysytty edes. Niin mä oon vaan kokenut, että okei, tää on se mulle sopiva, tää istuu hyvin tää tehtävä. Tää on kevyt, tää on niinku mun näköinen, että tää on niinku oikea paikka. Mm. Ja sitten on vielä näin, että näistä ikeistä, niin palvelijoille, se oli vain perheenjäsenille, mutta palvelijat taas ei teetetty niitä omia ikeitä niin kuin mittatilaustyönä. Että he joutuivat käyttämään jotain yhteisiä. Ja ne ei varmaan sitten niin kuin istuneet hyvin. Ehkä ne niin kuin hiersi, ehkä ne oli sitten vähän hankala tehdä niin kuin töitä niiden kanssa. Mutta sitten täällä Johannes 15, jakeet 14-15, täällä lukee, että Jeesus sanoo niin kuin opetuslapsille ja meillekin, te olette minun ystäviäni, jos teette, mitä minä käsken teidän tehdä. En sano teitä enää palvelijoiksi, sillä palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Minä kutsun teitä ystäviksi, sillä olen ilmoittanut teille kaiken, mitä olen kuullut isältäni. Eli Jeesus kutsuu meitä ystäviksi, ei palvelijoiksi. Mutta kuitenkin me niinku yhä totellaan Jeesusta niinku rakkaudesta käsin ja tehdään sitä. Ja sitten kuitenkin tavallaan me niinku tehdään yhteistyötä Jeesuksen kanssa. Kun tässä on se, että palvelija ei tiedä, mitä hänen herransa tekee. Ehkä se voisi olla näin, että joku herra on ja sanotaan vain käskyjä palvelijoille. Niin palvelija sitten ihmettelee, että no mikähän juttu tämäkin on, miksi tämä pitää tehdä, mihin täällä pyritään. Ei niinku tajua, mistä on niinku kysymys. Et sitä vaan tekee niin kuin sanotaan ja käsketään. Mutta sitten ystävä taas tietää, että mitä on Jeesuksen sydämellä. Et miksi se on niin tärkeää? Että miksi hän haluaa, miksi Jeesus haluaa, että se täytyy tehdä, niin sitä myös itse haluaa lähteä sitä tekemään silloin. Eli tavallaan sitä sit pyrkii samaan tavoitteeseen, on niin kuin yhteinen päämäärä. Ja me ollaan sitten tosiaan myöskin näitä perheenjäseniä, me ollaan sitä Jumalan perhettä, me ollaan niitä muukalaisia. Ja että me saadaan tehdä nämä asiat niin kuin Jeesukselle. Että kun hänelle tekee, niin se kuorma on silloin kevyt. Me ollaan hänen perhettään, me tehdään Jeesukselle. Mutta sitten on olemassa toisenlaisia, tämmöisiä raskaita taakkoja. Ja sitten on niin kuin Matteus 23. Ja 4 puhuu tällaisesta. Tämä nyt viittaa noihin kirjanoppineisiin ja fariseuksiin, mitä he niinku tekee. He sitovat koko raskaita ja vaikeasti kannettavia taakkoja ja panevat ne ihmisten harteille. Mutta itse he eivät tahdo niitä sormellakaan liikuttaa. Mm. Elikkä fariseukset ja nämä kirjanoppineet, he niinku asetti näitä raskaita taakkoja, vaikeasti kannettavia taakkoja ihmisten harteille, niin voisi ajatella, että se on vähän niin kuin sitä uskonnollista suoritusta. Että sitä kautta sitten niin kuin kelpaisi, olisi hyväksytty niin kuin Jumalan edessä ja niin kuin uskonnollisissa piireissä. Ja mä niin kuin muistan, että ennen kuin mä tulin raamattokouluun, niin mä ajattelin, että no se Jumalan tahto mua kohtaan, että se on varmaankin just se, juuri sitä, mitä minä en missään tapauksessa halua tehdä. Ja sitten kun mä sen kuitenkin teen, niin sitten Jumala ehkä olisi muuhun tyytyväinen. Mulla oli joku tämmöinen uskonnollinen ajatus. Mä olin jostain saanut sen päähäni. Ja sitten on ollut myöskin jotain sellaisia yksittäisiä tilapäisiä tilanteita, että mä olen sitten kuitenkin vielä lähtenyt suorittamaan niin kuin jostain uskonnollisesta ajatuksesta käsin tekemään jotakin. Mä ajattelin, että jotenkin, että nyt mä kerään taivaspisteitä. Ja tätä kautta mä nyt kelpaan, kun mä tässä suoritan jotain asiaa, mistä mä en todellakaan pidä. Että suorittamisesta niin kuin lähdetään ja että nyt ehkä Jumala on mun tyytyväinen niin kuin tätä kautta. Ja siinä voi hetkittäin sitä tyytyväisyyttä kyllä kokea, kun jos kokee, että no tänään mä olin aika onnistunut. Että nyt mä onnistuin aika hyvin tässä suorittamaan. Sitten seuraavana päivänä pitäisi taas suorittaa, että jotta niin kuin kelpaisi.
että olisi taas niin kuin onnistunut. Eli voi olla tämmöinen uskonnollinen ajatus, joka ohjaa siellä takana. Niin lopulta tähän on tosi raskasta. Todellakin raskas taakka. Tuntuu, että ei koskaan sitten niin kuin riitä. Että ei ole riittävä. Mm. Et sitä kautta ei saa lepoa sielulleen. Kun Jeesus oli kuitenkin luvannut tuolla Matteus 11, että hän antaa levon sielulle. Se on Jeesuksen lupaus. Mutta nyt jos sitten yrittää niin kuin omien suoritusten kautta kelvata Jumalalle, niin ei sitä niin kuin koskaan riitä. Mutta se ei ole se pelastustie. Et kun se pelastus meillä on kuitenkin Jeesuksen sovitustyössä, että kun Jeesus täytti ne kaikki lain vaatimukseen, että Jeesus kuoli ristillä meidän syntien puolesta, ja me saatiin se Jeesuksen vanhurskaus, me saatiin se lahjana. Eli me ollaan jo hyväksytyt Jumalan edessä. Eli se on niinku se perusta, me ollaan jo hyväksytyt ja rakastetut. Ei tarvitse niinku suorittaa ja sitä kautta lähteä ansaitsemaan. Ja me ollaan niinku Jumalan lapsia sitten, ja me ollaan niitä Jumalan perheenjäseniä, me ollaan Jumalan perhettä. Ja kun me kuulutaan perheeseen, niin meitä varten on sitten ne räätälöidyt, ne omat ikeet, joilla tämä kuormien kantaminen, se on sitten kevyttä. Et kun se ies on sopiva, niin sitä kokee myöskin sitä työn iloa. Että se istuu hyvin ja siinä on niinku ilo tehdä sitä tehtävää. Ja me palvellaan niinku Jeesusta rakkaudesta käsin. Et se rakkaus on kuitenkin se vetovoima. Ja se, että hän on rakastanut meitä ensin. Että me halutaan niinku rakastaa sit niinku takaisin, että se rakkaus meistä vaan virtaa ylitse häntä kohtaan. Ja jos sulla on jotain rukousaiheita, sä voit lähettää ne tähän info@arken.org osoitteeseen. Eli me levosta käsin saadaan työn ilossa Herraa palvella, Herran rakkaina. Ja on oikein siunattu. Hei hei!